Hello, hello ja terveisiä jälleen Maltalta. Täällä ollaan jossain tämmöisessä jännittävässä veneessä, joka on täynnä ihmisiä. Tämän reissun nimi on Spirit of Malta. Me ollaan menossa jonnekin tuonne merelle ajelemaan ja täällä pääsee muun muassa hyppimään veteen. Mä oon odottanut tätä reissua ihan superkauan, nyt tätä tapahtuu ja tervetuloa mun mukaan. Rakkaat suomalaiset, kertokaa mulle, mitä mieltä olette Malta kielimatkasta? Siis ihan paras. Ihan parhaan. Kaksi viikkoa oikeesti. Täydellistä. Elämää. Tää on elämää. Okei, mä tulin nyt johonkin vessakäytävään. Tää laiva keinuu ihan sikana. Pieni story time. Mä olin tuo laivan keulassa, mulla oli kamera kädessä. Ja sitä vettä vaan niinku tuli ja tuli tää laiva vaan keinuu ja keinuu. Okay, guys. I need another one friend so I can see where we are going. Are we fine? Yeah! Okei. Okay. Siis mä oon tällä hetkellä aivan märkä. Mut mulla on ihan superhyvä fiilis. Äsken laskettiin ankkurit tonne Jordaniin ja nyt pääsee uimaan! Mulla on GoPro messissä, niin mä voisin vähän kuvata teille merenalaisia tunnelmia. Try. Okay. Oh, I'm cool now. Mä oon uinut niin paljon, että mun silmät on ihan punaiset. Tää on ollut ihan superkiva päivä ja mä oon nauttinut oikeasti niinku jokaisesta hetkestä, mitä mä oon tää saanut viettää. Bileet alkais vissiin hiljaa loppumaan. On kyllä oikeasti pakko sanoa, oli oikeasti niin super kiva ilta, että mä en vaan niinku pysty sanoa mitään. Tää oli ihan super siistiä. Oh, wow, you are. Joka kerta kun Despacito alkaa soimaan, tää on se mitä tapahtuu. Kiitos, että olit mukana tässä päivässä. Nyt sun ei enää tarvitse tehdä mitään muuta kuin ottaa mun somet haltuun, tilaa tää kanava ja tykkää tästä videosta. Mun ääni meinaa lähtee. See you later. Later.